Nilkan passiivinen koukistusliikeala ja sen tutkiminen. Kävelyssä on kysymys eteenpäin kulkemisesta ja ylemmän nilkkanivelen passiivinen koukistusliikeala on oleellinen asia tehokkaan kävelyn kannalta. Normaalissa askelluksessa on osoitettu, että tarvitaan neutraali 90 asteen asento tibian ja jalkaterän välille, ja oireettomalla potilaalla on todettu, että liikeala asettuu jopa 10 astetta koukistuksen puolelle jalkaterään nähden. Kuten biomekaniikan osiossa totesimme, jalkaterässä on lukuisia niveliä, 33 niveltä, 28 luuta, joten nilkan liikealan suuntaisia liikkuvuuksia löytyy muistakin niveltasoista. Ja kun tutkitaan potilaan passiivista nilkan koukistusliikealaa, joka siis pitäisi mennä yli suoran kulman, säären ja jalkaterän suhteen, tulisi kyetä erottelemaan tämä ylempi nilkkanivel muiden nivelten antamista joustoliikkeistä. Demonstroidaan seuraavassa virheellisiä nilkan liikealatutkimustapoja. Niistä ensimmäiseksi potilas tekee itse aktiivisen nilkan koukistuksen, jolloin antagonisti-agonisti-järjestelmä peittää mahdollisen kireyden ja edelleen jänteinen aktiivinen koukistustyö mahdollistaa jouston vääristä niveltasoista suhteessa nilkkaniveleen ja saadaan virheellinen tulos. Normaalissa kävelyssä myöskään keskitukivaiheessa ei ole nilkan aktiivista koukistustoimintaa terveellä potilaalla, joten tätä aktiivista nilkan koukistusliikettä ei pystytä hyödyntämään askeleen keskitukivaiheessa tai sen päätösvaiheessa. Toinen virheellinen tutkimustapa on kääntää jalkaterää kokonaisuudessaan, jolloin alemman nilkkanivelen joustoliike aiheuttaa virhetulkinnan, eli saavutetaan parempi näennäinen jalkaterän koukistuminen kuin todellisuudessa nilkkanivelestä saataisiin. Ja alemman nilkkanivelen mukaantulo näkyy polven sisäkiertoliikkeen tutkimuksessa, silloin jos jalkaterä pidetään pystysuuntaan nähden paikallaan. Eli tässäkin tapauksessa kaikki niveltasot antavat liikettä. Liikeala löydös arvioidaan säären etupinnan ja jalkaterän ulkosyrjän välisestä kulmasta, ja tässä tapauksessa päästään reilusti yli suoran kulman, arviolta noin 20 astetta dorsifleksiota. Ja alemman nilkkanivelen aikaansaama sisäkiertoliike näkyy hyvin potilaalla.